No niin, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat tiedeseuran jäsenet, hyvät kuulijat, kiitos oikein paljon kutsusta tulla puhumaan tutkimuksestani otsikolla rasvatutkimusta solutasolla. Ymmärsin, että tämän on tarkoitus olla ehkä 15, noin 20 minuuttia enintään, että yritän pitää tämän aika yleisellä tasolla ja kertoa, että miksi tämä tutkimusaihe on viehättänyt näinkin pitkään ja edelleen viehättää. Niin kuin tiedämme, rasvoilla nyt on huono kaiku kaikin puolin, ja kaikille meille tulee mieleen rasvojen aiheuttamia terveysongelmia. Lääketieteilijä kun olen, niin olen niidenkin kanssa ollut tekemisissä, mutta itse asiassa tämä ei ole tämän päivän epistolan aihe. En aio puhua sydän- ja verisuonitaudeista, enkä itse asiassa lihavuudestakaan, vaan rasvoista solutasolla, perustutkimuksesta, koska itse asiassa rasvat, niin ikäviä kuin ne kuulostaakin, niin ne ovat välttämättömiä solujen rakenneosia, rakenneaineita. Jos niitä ei ole, niin menee myöskin erittäin, erittäin huonosti. Ja miksi rasvatutkimus on metodisesti hyvin kiinnostavaa, on paitsi että se on niin kuin lääketieteellisesti tärkeää, niin siinä yhdistyy monia aloja, genetiikkaa, biokemiaa, biofysiikkaa ja sellaisia asioita, joissa itse asiassa itse en olekaan niin hyvä ekspertti, mutta yhteistyöiden puitteissa on hyvin toteuttanut elinikäisen oppimisen tavoitteen omalta kohdaltani. Ja ensimmäinen tietenkin pulma, kun puhutaan rasvoista, on se, että meidän dogma geneettisestä koodista, DNAsta tehdään RNAta ja RNAsta tehdään proteiineja, niin se pysähtyy siihen. Ja jos ei ole biologisesti orientoitunut, niin ihmettelee, että mihin ne lipidit nyt sitten jäivät, eivätkö ne olekaan näin tärkeitä. Ja näin rasvatutkijana sanoisin, että no, ne tulevat vasta tämän jälkeen, ja ne ovat vielä tärkeämpiä, tai vähintään nyt tärkeitä, kuin nämä mainitut kolme komponenttia. Nimittäin proteiinit koodaavat lipidejä entsyymien muodossa, ja useiden lipidien tekemiseen vaaditaan itse asiassa melkoinen armeija proteiineja, että saadaan yksi lipidi tehtyä. Hyvä esimerkki tästä itse asiassa on kolesteroli, joka on kohtuullisen yksinkertainen ja pieni molekyyli rakenneltaan, mutta jonka tekemiseen vaaditaan noin 30 entsyymireaktiota. Kolesterolista on hyvä muistaa, että itse asiassa, koska se on aivan välttämätön rakennekomponentti soluissa, niin kaikki meidän solut pystyvät tekemään sitä. Niinpä kolesterolia ei tarvitse saada ollenkaan ravinnosta. Sen takia voisi hyvin ryhtyä vegaaniksi, että kolesterolipulasta muita komponentteja voisi tulla vegaaniruokavalion ongelmassa, mutta kolesterolipulasta ei koskaan normaalit solut kärsi. Se johtuu siitä, että tämä usean 10 entsyymin reaktiosarja lähtee niinkin yksinkertaisesta biomolekyylistä, kahden hiilen molekyylistä kuin asetaatti, ja siitä rakennetaan tämä melko monimutkainen 27 hiilen rengasrakenne, joka sitten toimii solujen rakennekomponenttina tuohon tapaan, kun tuossa vasemmalla olevassa kuvassa näkyy. Siinä on kolesteroli nyt sketsattu valkoisella, ja se todella on rakenteeltaan melko pieni, ja ei suinkaan tuon koko kalvon läpi edes menevä. Lipidien biofysiikassa kiinnostavaa on se, että ne on itse järjestäytyviä vesiympäristössä, mitä meidän elimistö ja solut edustavat. Lipidit tekevät kalvorakenteita, kaksoskalvorakenteita, josta itse asiassa meidän solujen rakenneosastot muodostuvat. Sekä solun ulkokalvo että solun sisäkalvoosat ovat tyypilliset tällaisia kaksoiskalvorakenteita. Ja tässä vasemmanpuolisessa kuvassa on tämmöinen rakennesimulaatio, mallikuva, jossa keltaiset noi molekyylit on kolesterolimolekyylejä. Mä olen laittanut siihen vertailuksi hyvin läheisen rakennesterolin itse asiassa. Se desmosterolin, joka poikkeaa vain yhden kaksossidoksen osalta kolesterolista. Se on itse asiassa kolesterolin välitön esiaste. Ja jo niin kuin harjantumattomampikin silmä saattaa nähdä, että nuo punaiset rakennepallukat, ne paljon enemmän liikkuu tai kääntyy sen ton kalvon tasossa niin, että kun kolesterolimolekyylit keltaiset pysyvät pystysuorassa, niin nämä desmosterolimolekyylit saattavat vinksottaa enemmän mutkalla kalvossa. Ja sen takia itse asiassa tällainen kalvo, jossa desmosterolia on
kolesterolin sijasta, niin onkin itse asiassa on ohuempi eikä niin vahva ja kestävä kuin kolesterolia sisältävä kalu. No, miksi ikäkolesteroli sitten on haitallista? No, yksinkertaisemmalla voi sanoa, että se johtuu kolesterolin biofysiikasta. Siitä, että se on todellakin äärimmäisen huonosti vesiliukoinen. Ja toinen syy on se, että itse asiassa niin hyvä kuin meidän elimistö onkin rakentamaan kolesterolimolekyyliä, niin sitä ei osta pilkkoa takaisin. Siinä sillä tavalla evoluutio on hassusti järjestänyt, että bakteerit esimerkiksi osaavat pilkkoa kolesterolimolekyyliä takaisin sen 27 hiilen rungon, mutta ihminenpä ei osaakaan, eikä muutkaan nisäkkäät. Ja senpä takia kolesteroli pitää saada eritettyä elimistöstä. Sitä voidaan erittää sellaisenaan suolesta ja maksan kautta ja sitten sappihappoina. Ja tuo oikealla oleva kuva tuossa itse asiassa on muistutus kolesterolisappikivistä, joita syntyy silloin, kun kolesteroli huonon liukosuutensa takia kiteytyy sappirakkoon. Silloin kun aloitin tutkimuksen, niin nämä tietenkin kaikki on ollut tiedossa. Ja paljon tiedettiin veren kolesterolista ja verestä mitatusta kolesterolista, jota niin kuin useimmat varmasti teistä tietää, mitataan LDL ja HDL näissä lipoproteiinipartikkeleissa. Ja silloin ajattelin aika naivistikin, että ei se kannata nyt verenkierrosta tutkia, että sitä kannattaa tutkia niissä soluista, mihin se on menossa. Aivan samalla lailla kuin, että jos haluaa ymmärtää, että mitä jossain paikassa tapahtuu, niin ei kannata katsoa liikenneruuhkaa, joka johtaa sinne paikkaan, vaan kannattaa katsoa, että mitä siellä paikan päällä tapahtuu. Ja nyt jälkikäteen idea on hyvä, mutta en ollenkaan arvannut sitä haasteasteita, mitä olisin kohtaamassa. Lähdin pienin eväin ja pienellä koulutuksella siihen ja osittain varmaan sen takia, että olin ollut Leena Palotien laboratoriossa tekemässä väitöskirjani genetiikasta ja olin erittäin ihastunut Leenan tapaan avata näkymiä ja tuoda mahdoton mahdolliseksi. Ja genetiikan osalta tietenkin se kulta-aika juuri silloin 80-90-luvulla edisti tutkimusta genetiikan keinoin tosi nopeasti ja minulla oli onni saada sinne hyvää oppia. Ja tähän sitten solubiologiseen polulle, mutta ohjasi toinen suomalainen merkki, tutkija Kai Simons, ja kun olin Saksassa postdokkaamassa hänen labrassaan, ja Kai perehdytti mut solun saloihin ja kalvorakenteiden ominaisuuksiin, ja Kaihan on, niin kuin monet hyvin tietävät, niin pioneeri kolesterolille saatavien kalvoalueiden, mitä hän kutsuu lipidilautoiksi, niin niiden tutkimuksessa, ja hän on itse asiassa ollut ihan maailmanlaajuisesti vetäviä voimia tämän konseptin generoimisessa ja todistusaineiston hankkimisessa sen vahvistamiseksi. No paitsi, että minulla oli onni saada visionaarisia kouluttajia, niin onni on myöskin tässä tutkimuksessa myötä sikäli, että todella monet näistä ihan viimeaikoisista kehitysaskeleista tutkimuksessa sataa hyvin lipiditutkimuksen laariin, jos niin sanotaan. Ensinnäkin sen takia, että kalvoproteiinit, jotka usein juuri entsyymit ovat kalvoproteiineja, jos ne ovat lipidejä muodostavia, niin niiden rakennetutkimus on edennyt aivan huimaa vauhtia viimeisen varsinkin 5 vuoden aikana, ja tämä johtuu paitsi kristallografiamenetelmien, erityisesti kryoelektronimikroskopiamenetelmien nopeasta kehittymistä rakennetutkimuksessa. Lisäksi useanlaiset tämmöiset omiikkamenetelmät sekä geenien, proteiinien, metaboliittien että lipidien puolelta on tuonut teknisesti analyysin mahdollisuudet aivan toisiin sfääreihin kuin mitä ne on ollut vielä 10 vuotta sitten. Geenisaksien keksiminen on tuonut aivan verrattoman työkalun siihen, että näitä lipidien kanssa toimivia proteiineja pystytään manipuloimaan tehokkaammin. Kuvantamismenetelmät ovat solubiologille erittäin tärkeitä, koska ymmärrettävästi mikroskooppisia rakenteita pitää tutkia mikroskoopilla. Siinä erityisesti valomikroskopiaan nämä superresoluutiomenetelmät, joista niistäkin on Nobel-palkintoja jaettu viime vuosina, niin on vieneet asioita paljon eteenpäin.
Ja ehkäpä viimeksi erittäin tärkeä edistys on myös tietokonekapasiteetin lisääntyminen ja kaikenlaiset tekniikat, joilla itse asiassa laskennallisesti pystytään sekä mallintamaan että tekoälyä käyttämällä tulkitsemaan ja nopeuttamaan analyysejä. Ja nämä oikeastaan nämä kaikki edistyskeet yhdessä aiheuttaa sen, että tämä oikeastaan lipiditutkimus on vasta nousemassa kukoistukseensa. Jos ajatellaan on tulevien vuosien ja vuosikymmenien visiota. Silloin kun aloitin, niin tiedettiin toki familiaalinen hyperkolesterolemia, jonka nobelistit Mike Brown ja Joe Goldstein olivat ratkaisseet. 70-luvulla, 80-luvun alussa hän saivat Nobel-palkinnon 85 tästä LDL-reseptorikonseptista, joka on ensimmäinen tämmöinen reseptorivälitteinen solun sisäänottomekanismi, joka löydettiin aikoinaan. Ja tutkimalla harvinaisia potilaita, joilla verenkolesteroli oli äärimmäisen korkea, niin he keksivät, että tämmöinen reseptori tarvitaan siihen, että näitä lipoproteiinipartikkeleita viedään solun sisään. Ja sitten sen jälkeen ei tiedettykään paljon mitään asiasta. Tiedettiin, että jotain kolesterolille tapahtuu, ja kun itse aloitin tutkimukset, niin oikeastaan aloitin selvittämällä yhdessä muiden tutkijoiden kanssa, että mitä tapahtuu kolesterolille sen jälkeen. Tässä itse asiassa aluksi tuli valitettavasti taas vaikea harvinainen sairaus, jossa kolesterolia kertyy lysosomiaosastoihin. LDL-kolesteroli päätyy sieltä solun ulkopinnalta solun hajottaviin osastoihin, lysosomeihin, ja normaalisti sen pitäisi päätyä sieltä pois, mutta tässä taudissa, jossa tämmöinen NPC-proteiini on puutteellinen, niin kolesteroli jämähtää solujen lysosomiosastoihin. Tuossa tuo vihreät solukuvat markkeeraavat nyt sitä, että vasemmanpuolinen on normaali solu, jossa kolesterolia näkyy vihreällä ja kautuneena ympäri soluja. Siinä on kaksi solua, keskellä näkyy solujen tumat ja niiden ympärillä on kirkkaammin vihreitä alueita, juurikin endosomiosastoja ja ne Golgin laitetta. Oikealla puolella oleva kuva on tämmöisestä Niemann-Pick-potilaasta, ja ei nyt tarvitse olla ihan ruudinkeksiä huomatakseen, että jotain vikaa noissa soluissa on, ja toden totta tämä fluorosolvakolesterolianalogi on jäänyt näin solun lysosomiosastoihin jumiin. Tämä on erittäin vaikea sairaus, joka johtaa neurologisiin ja sisäelinvaurioihin ja useimmiten kuolemaan, jos ei ihan lapsuusiällä, niin viimeistään nuoruusiällä. Tämän alan tutkimus on myös hyötynyt todella paljon rakennebiologiasta, ja nyt me tiedämme tämän NPC-proteiinin rakenteen. Se on valtavan suuri lysosomaalinen kalvoproteiini siellä hajottavien osastojen ulkokalvolla. Se sisältää tämmöisiä kolesterolia sitovan alueen ja itse asiassa kolesterolin transporttitunnelin, jonkinlaisen putken, jossa kolesteroli pystyy hulahtamaan sen lyhosomikalvon läpi. Mikä on kiinnostavaa on, että näin virusaikoina kiinnostavaa on, että itse asiassa tämä NPC1-proteiini on myös virusreseptori Ebola-virukselle, joka on siis erittäin paha verenvuoto kuumetauti. Tämäkin on selvinnyt tosiaan viimeisen 10 vuoden aikana, että itse asiassa Ebola-virus tarvitsee tämän NPC1-proteiinin pystyäkseen infektoimaan solut, päästäkseen näistä hajottavista osastoista ulos solunlimaan ja pystyäkseen vangitsemaan sitten solukoneistot. Selvää on, että Niemann-Pick-potilailla ei ole Ebolaa, mutta se on ihan lohtu ottaa huomioon, miten paha tauti on kyseessä. Me ollaan yritetty useiden vuosien saatossa selvittää sitten, mitä tapahtuu tämän NPC1-proteiinin jälkeen kolesterolille. Ja yksi vastaus siihen lienee, että osa sitä kolesterolista on menossa takaisin solukalvolle, missä sitä itse solun ulkokalvolle, missä sitä on eniten solussa. Ja me ollaan karakterisoitu sellaisia solun molekyylejä, jotka ohjaa kolesterolia takaisin sinne solun ulkokalvolle. Se ei mene tasaisesti sinne solukalvella, vaan itse asiassa erityisesti kalvoalueisiin, joilla solu kiinnittyy alustaansa. Ja kolesteroli, joka palaa sinne solukalvolle, niin se stimuloi solujen liikkumista alustalla.
myöhemmissä tutkimuksissa me ollaan sitten itse asiassa huomattu, että kolesteroli menee, jakautuu muihinkin soluosastoihin solun sisällä ja itse asiassa tekee toimia, jossa se aktivoi proteiineja jo solun sisällä, joita solu tarvitsee liikkumiseensa. Esimerkiksi tällainen fokaaliadhesio kinaasi, proteiini, joka on tärkeä säätelijä siihen, että kun solut tarttuvat alustaansa, että nämä solun adhesio, eli tarttumisproteiinit, ovat aktiivisia, ja myöskin, että ne solun kävellessä tai liikkuessa alustalla, että ne pystyvät dynaamisesti muokkautumaan. Todennäköisesti juuri tällaisten lipidilauttoja sisältävien kalvonanoalueiden avulla. Tässä oikealla olevassa videosnapshotissa on kuva siitä, miten itse asiassa todellisessa tilanteessa solussa, niin miltä mikroskoopissa näyttää kuva, jossa tässä vihreällä leimattu kolesteroli siirtyy punaisella pisteellä näkyvään toiseen soluosastoon. Ja se, mikä tässä on merkille pantavaa, on se, että kysymys on pienistä rakenteista, mikrometrin kokoisista rakenteista, niin myös se, että nämä on kuvattu niin nopeasti kuin ikinä mahdollista täällä biomedikumin nykyisillä mikroskoopeilla, eli noin 100 millisekunnin välein otettu kuvia, ja sekin on liian hidasta siihen, että pystyttäisiin näkemään, miten nämä alueet todellisuudessa kommunikoivat. Eli kysy on todella vinhasta liikkeestä. Hyvä. Eli kalvot tarvitsevat kolesterolia normaaliin toimintaansa ja muita lipidejä myös, jotka muodostavat näitä kaksoiskalvorakenteita, mutta kiistatta on niin, että välillä lipidejä on liikaa. Ja silloin solu pystyy varastoimaan niitä spesialisoituneisiin osastoihin, joita kutsutaan lipidirakkuloiksi tai lipidipisaroiksi, lipid droplets englanniksi. Ja jos ajatellaan niin kuin obesiteetin kautta tulevaa lipidivarastoitumista, niin pääosa siitä lipidistä ei olekaan kolesteroli, vaan itse asiassa triglyceridia tai triasyyliglyceroleja, niin kuin rakenne kuuluu. Ja nämä ovat siis glycerolirunkoisia molekyylejä, johon rasvahappoa on esteröityneenä OH-ryhmiin. Ja nämä pakkautuu hyvin tiiviisti näihin lipidipisararakenteisiin alun perin rasvasoluissa, mutta jos rasva on aivan liikaa, niin itse asiassa myöskin muut elimet rasvottuu, ja tällä tulee rasvamaksa, lihasten rasvottuminen ja tämän obesiteetin aiheuttamia haittavaikutuksia. Voisi kuvitella, että tämän tapaista rasvavarastoa ei oikeastaan tarvittaisi ollenkaan, mutta se ei ollenkaan pidä paikkaansa, vaan tässäkin kolikon kääntöpuoli, jos ei ole ollenkaan rasvaa, niin menee ihan yhtä huonosti. Ja näistä esimerkkejä on lipodystrofia-sairaudet, eli sairaudet, joissa ihminen ei kykene tekemään rasvakudosta. Nämä henkilöt näyttävät useimmiten hyvin atleettisilta sen takia, että lihasten muoto näkyy hyvin, mutta itse asiassa, ja heillä ei todellakaan ole rasvakudosta, mutta itse asiassa se on varsin sairaita, heillä on paha diabetes, insuliiniresistenssi ja useimmiten itse asiassa rasvamaksa siitä huolimatta. Ja osittain ei ymmärretä, että miksi näin käy, ja tämä on myös asia, jota me ollaan yritetty tai yritetään selvittää solutasolla, että miten tämä rasvojen varastoimismekanismi normaalisti toimii ja mitä tapahtuu silloin, kun se ei toimi. Nämä lipidipisarat muodostuu solun suurimmasta sisäkalvorakenteesta, joka on nimeltään endoplasmakalvosto, ja jollakin vähän huonosti tunnetulla tavalla ne lipidit hakeutuu toistensa lähelle, ne faasiseparoituu, niin kuin sanottaisi biofysiikassa, ja muodostavat jonkinnäköisiä linssirakenteita, joista sitten tämä emoorganelli, endoplasmakalvosto, kykenee muodostamaan näitä pallomaisia rakenteita, joista triglyceridejä on hyvin vähän, niin kuin tuossa itse asiassa alhaalla niin vasemmalla olevassa kuvassa nämä turkoosit, niitä väkkyrät on triglyceridimolekyylejä, ja tämä on simulaatio, jossa on vähän yli 1 mooliprosentti triglyceridejä kalvossa, ja muita kalvolipidejä ei näy, ne on niin valkoisella tässä, tämä on kalvo katsottuna ylhäältä päin. Ja jos niitä triglyceridejä on hyvin vähän, niin silloin ne eivät paakkuunnu tai ne eivät faasaparoidu, mutta itse asiassa kun mennään jo muutaman mooliprosentin yläpuolelle, niin ne alkavat muodostaa tällaisia spontaanisesti
tällaisia linssirakenteita ER-kalvoston sisällä. Ja miten nämä pystyvät sitten muodostamaan tämän tämmöisen lipididropletti tarasvapisararakenteen on hyvin kiinnostava kysymys ja liittyy juuri näin lipodystrofioiden patogeneesiin. Todellisuudessa tietenkin tämän ER-kalvoston ja näiden lipididroplettien välinen kommunikaatio on hyvinkin monimutkaista. Tässä on Viikin kampuksella EIOK-talon yksikössä otettu elektronimikroskooppikuva, jossa on tätä endoplasmakalvostoa keltaisella ja näitä lipidipisaroita ruskealla. Nämä kontaktialueet, jossa nämä lipidipisarat koskettavat ER-kalvostoa, on tärkeitä tämän lipidin siirtymisen kannalta. Ja tässä itse asiassa jokaisella lipididropletilla on todennäköisesti useita erilaisia kontakteja tämän endoplasmakalvoston kanssa. Ja nämä on aktiivisia kommunikaatiossa, signaloinnissa ja kommunikaatiossa nämä kaksi soluosastoa. Proteiini, jota me ollaan selvitetty tähän liittyen, on nimeltään seibiini. Ja se proteiini itse asiassa lokalisoituu näiden lipidipisaroiden ja ERn väliseen kaula-alueeseen. Se rakenne on osittain ratkaistu muutama vuosi sitten ja muiden tutkijoiden toimesta. Ja se on kaunis tällainen rengas tai donitsimainen rakenne. Ja on hyvin todennäköistä, että itse asiassa se muodostaa tämmöisen kaulusmaisen rakenteen sen lipidipisaran ympärille ja jollakin lailla auttaa sen lipidin siirtymistä sieltä endoplasmakalvostosta lipididropletteihin päin. Tämän puolesta puhuu se, että jos triglycerideja on kalvossa hyvin vähän, niin vähän juuri 1 mol/prosentin lähellä olevia määriä, joilla normaalisti ne ei vielä paakkuunnu, niin jos simulaatioissa laitetaan tämä seipiinin kaulusrakenne sinne, niin itse asiassa se, mitä me nähdään simulaatioissa mikroskanttien aikaskaalalla, on, että tämä seipiinimolekyyli kykenee vähän niin kuin imuroimaan niitä rasvoja sieltä kaksoskalvosta itseensä. Mitä sitten tapahtuu, miten ne sitten pullistuvat tällaiseksi vähän niin kuin sieltä ER-kalvostosta pullistuvaksi lipidipisaraksi, on huonosti ymmärretty ja yritetään ymmärtää sitä eteenpäin. Ja ihan fantastinen asia tässä lipiditutkimuksessa tällä tasolla, kun sitä perustutkimuksessa tehdään, on se, että kysymykset eivät todellakaan lopu kesken, että ihan ilmeinen kysymys, joka heti on meillä mielessä on, ja mitä me yritetään just tällä hetkellä selvittää, on se, että no miten se kolesteroli sitten päätyy niihin lipidipisaroihin, kun sitäkin menee sinne. Ja niinkin elementaarinen kysymys kuin tämäkin on, niin eipä sitäkään vielä tiedetä. Eli se todennäköisesti pitää meidät kiireisenä vielä ainakin muutaman vuoden tätä pähkäilemässä. Mä oon todella onnellinen siitä, että mä saan työskennellä niin fiksujen ja ahkerien nuorten ihmisten kanssa kuin mitä saan. Tämä on ennen korona-aikaa ymmärrettävästi otettu kuva tuossa Biomedicumin edessä mäellä. Ja mä lopetan tähän, kiitän kuulijoita ja otan mielelläni kysymyksiä. Kiitoksia oikein mielenkiintoista esitelmästä. Ja kolesteroli on sellainen asia, joka koskettaa hyvin monia meistäkin ihan oikeasti. Joten varmaankin kysymyksiä nousee. Nostakaa kätenne, ja jos en mä huomaa, niin hihkaskaa. Mä en vielä näe yhtään kysymystä, joten mä voisin ehkä itse aloittaa. Mainitsit tuon Ebolan, ja Ebolahan on ymmärtääkseni sellainen virus, jota vastaan ei ole olemassa rokotetta. Onko tässä jonkinlaista toivoa, että tutkimalla tällaisia tätä kolesterolipuolta siinä yhteydessä, niin joskus saataisiin joku idea sen rokotteen kehittämiseksi? Suoraan sanoen luulen, että ihan rokotteen tekemiseen sitä ei kyllä tarvita. Että se on tärkeä tieto ollut sen tavallaan sen viruksen soluinteraktioiden
perusymmärtämisen kannalta, mutta jos ajatellaan ihan pragmaattisesti, että vaikka niitä strategioita koronavirusta vastaan nyt tehdään, niin itse asiassa Ebola-viruksesta itsestään saatava tieto on se täysin keskeinen niin kuin siihen, että isäntä on ollut me viruksen alustoina ollaan vähemmän arvokkaita kuin se Ebola-viruksesta itsestään saatava tieto. Saman tapaan kuin koronaviruksesta, ne, sen viruksen omat rakennekomponentit on ne keskeiset. Toki voisi ajatella niin, että jos pystyttäisiin estämään vaikka tämän Ebola-viruksen interaktio NPC1-proteiinin kanssa, niin se, se voisi olla tavallaan, se tieto on arvokas sen tota niin, mahdollisessa inhiboimisessa. Kiitos. Sitten herra Kaamperilla oli käsi pystyssä. Joo, Elina, kiitos esityksestä. Mulla on muutama kysymys. Ensinnäkin tämä kolesterolin distribuutio solukalvossa, esimerkiksi plasmamembraanissa, niin onko se niin, että aika vapaasti loppujen lopuksi siirtyy niin kuin se sisäosan ja ulkoosan välillä? Sitten toinen on se, että tämä jäykistävä stabilaatio-ominaisuus, niin onko se loppujen lopuksi niin tärkeää, että mistä syystä ei muut lipidit kelpaa? Ja mitä ne esimerkiksi kaloilla, jotka elävät usein aika kylmässä, niin onko niillä juuri ollenkaan kolesteroli? Erittäin hyviä kysymyksiä, kiitos. Mitä tulee, ja selvästikin myös asiantuntevia kysymyksiä, vaikeita kysymyksiä, mitä tulee kolesterolin siirtymiseen kalvon puolikkaiden välillä, niin todennäköisesti se on hyvin helppoa. Et kaikki biofysikaaliset tutkimukset antaa ymmärtää sekä mallikalvoilla että solukalvoilla, joita on eniten tehty punasoluilla kieltämättä, mutta jos sitä vertaa, niin todennäköisesti se kolesterolin siirtyminen kalvon puolikkaasta toiseen, sen puoliaika on millisekuntiluokkaa. Ja taas sitten sen kolesterolin siirtyminen siinä lateraalisti kalvon tasossa, niin kuin just tämmöisiä jäykästävillä kalvoalueilla, niin siinäkin se itse asiassa liike on aika nopeaa. Ja alun perin minä ja varmaan monet muutkin ajatteli niin, että kolesteroli on jollakin lailla estynyt liikkumasta, jos se on tämmöisissä jäykemmissä alueissa, mutta se ei itse asiassa pidä paikkansa, vaan se kolesterolin liike todennäköisesti myös siinä tavallaan järjestäytyneessä domeenissa on varsin nopeata. Miksi muut läheiset steroidit eivät kelpaa, niin se varmaan johtuu siitä muiden lipidien kanssa niin kuin koevoluutiosta, että itse asiassa jos koejärjestelyllä tehdään niin, että vaikkapa nykyisillä geenisaksilla rikotaan se desmosteroli-reduktaasi, joka tekee desmosteroloista kolesterolia, pannaan desmosteroli akkumoitumaan soluun, niin se, mitä solut tekee aika nopeasti viljelmässä, varsinkin jos ne on syöpäsoluja ja nopeasti kasvavia, että ne muuttaa sitten muiden lipidien rakennetta vastaavasti. Mutta normaalisti niin se fysiologinen adaptaatio, jos ajatellaan organismissa, ei syöpäsolussa, vaan kokonaisessa ihmisessä, tai vaikkapa kalassakin, niin se adaptaatio on niin kuin rajallista, että tavallaan se, että siellä on tavallaan joudutaan tekemään kompromissia sitten muiden toimintojen, solutoimintojen kanssa, ja se tavallaan se reservivara on rajallinen. Kaloilla on kolesterolia itse asiassa, ja sellaiset kalat, jotka elää kylmässä, muistaakseni joskohan Reijo Käkelä tutkinut juurikin ruutanan lipidikompositiota talven aikana, kun ruutana siellä matalissa lämpötiloissa viettää talvensa, niin hän on siinä tapahtuu todella massiivista fosfolipidien remodelointia. Ja kolesteroli pysyy siellä, mutta fosfolipidien rakennetta vastaavasti muutetaan olennaisesti. Kiitoksia. Seuraavana taisi olla Jukka Möörmanin käsi pystyssä. Ole hyvä. Joo, kiitos Elina. Tämä oli mielenkiintoinen. Mulla tuli heti tämmöinen puolimaalikko kysymys mieleen, kun se lipididropletti sieltä solukalvosta pullistui ja siinä oli tämä seipiini molekyyli, niin olisiko siinä, voitko visioida jotain tämmöistä lääkekehityksen paikkaa? Eipä ihan helppo ole, jos ajattelee niin kuin sitä, että näissä, niin jos ajattelee niin kuin lipodystrofiassa, niin kuin, millä tavalla sitä hoidettaisiin, niin ei ole kyllä helppoa. Näiden
yksi vitsaus näiden tavallaan lipidien kanssa interaktioproteiinien kohdalla on se, että tavallaan ne se tietämys siitä, mihin kohtaan voidaan niin kuin iskeä, on hirveän paljon huonommin kehittynyt kuin tämmöisillä liukoisilla proteiineilla. Että vaikka rakennetietoa vielä on, ja mä tässä rintarottingilla selvitin, että kuinka paljon me tiedämme seipiinistä, niin itse asiassa yli puolet proteiinista ei ole tiedossa vielä. Eli on varmaan liian varhaista niin kuin, tässä vaiheessa spekuloida sitä, mutta ihan varmaa on se, että kun siitä koneistosta tullaan tietämään enemmän, niin se tulee varmaankin joku päivä olemaan mahdollista. Sitten herra Olkkosella oli käsitystä. Joo, kiitos Elina tosi hienosta esityksestä. Mä haluaisin vähän kuulla sun mielipiteitä tämmöisestä ikuisuuskysymyksestä. Kun kaikki solut käytännössä pystyy itse tekemään oman kolesterolinsa ja esimerkiksi aivot, jotka on kaikkein kolesterolirikkain elin, ovat niin kuin ihan self-sufficient kolesterolin suhteen. Ja niin minkä takia kolesterolia pitää kuljettaa verenkierrossa lipoproteiineissa niin paljon, josta sit seuraa esimerkiksi tämän ongelmana nämä ateroskleroottiset sydän- ja verisuonisairaudet. Miksi sitä tarvii kuljettaa niin paljon verenkierrossa? Voiko hyvä kysymys, tuokin selvästikin varsin asiantunteva ja vaikea semanttinen kysymys, johon ei ole suoraa vastausta, mutta jos nyt jotakin tähän yrittäisi keksiä, niin jos se kuitenkin olisi niin, että kun maksa on niin hyvä kone, niin maksassa näiden entsyymien, näiden noin 30 entsyymin, mitkä kolesterolia vääntää, niin niiden ekspressiotasot on aika hyvät. Ja maksa tietenkin, maksasolut on erittäin professionelle ja tekemään erilaisia lipofiilisia ainesosia. Niin se voi olla myös tämmöinen ekonomisuuskysymys tavallaan, että maksalla on omasta takaa hyvät eväät siihen. Et siinä, missä fibroblasti vaikka tuolla ihossa, niin kyllä kykenee siihen, niin se on sille niin kuin, kalliimpaa sen takia, että tavallaan koneiston pystyynpaneminen siinä mitassa, kun mitä se on maksassa, niin olisi taas sen solun oman energiatalouden kannalta kallis investointi. Mm-hmm. Kiitos. Onko vielä jotain kysymyksiä tai keskusteltavaa tästä esitelmästä? En näe yhtään puheenvuoropyyntöä. Kiitoksia vielä kerran ja tervetuloa tähän joukkoon ja toivottavasti olet myös aktiivinen jäsen jatkossa. Kiitos.